Minä lupasin näyttää sinulle uuden vaimoni. Katso nyt. Itse tein. Hävitä se. Älä vie sitä talousi. Niitä pitäisi lyhentää. Lyhyemmiksi. Kenen kaulaan sinä ne aiot ripustaa? Sisareni. Ei se synny. Ei se sula. Ei se rauta synny. Synny synnyttämättä. Ei se rauta synny ilman synnyttämättä ilman naista. Nainen se kaiken synnyttää. Raudankin. Se sen maidolla ruokkii, raudankin. Ei se muuten synny. Kivet halkeavat, mutta rauta ei synny synnyttämättä. Älä puhu minulle. En minä osaa tehdä sille mitään. Tule. Ei se synny synnyttämättä, kasvan ruokkimatta. Aina se raudankin tekee. Se raudankin ruokki. Ei se rauta synny! Ei synny! Hae seppä, sille se syntyy. Ei se tule. Sen se on rautakin. Ei se tule. Sillä on tärkeä takomus alasimella. Mikä? No se naista tekee. Takoo itsellensä vaimoa. Pullasta ja hopeasta, mieleistänsä. Eikö sille vähempi kelpaa kuin että pullasta ja hopeasta? No ei muu kuin se kuollut. Tai sitten kullasta ja hopeasta tehty. Säästi vaatteet sen vaimonsa. Sekä säästi sen vaatteet? Säästi. Minä näin tallessa ovat orsilla. Sitä ei sen vaimoa, sitä kuollutta ensikään haudattu. Eikö haudattu mukaan? Ei. Se sen kuolleen vaimonsa vähin erin syötti anopilla. Uskotko sinä sen?
se ole totta. Minä keksin sen. Ei se ole totta. Uskotko sinä, että se on totta? Se muuten on. En minä niitä tahdo. Ei ne minun ole. Ovat. Minä annan ne sinulle. En minä tahdo niitä. Ne on jonkun naisen entiset. Eletyt, pidetyt, entiset. En minä tahdo niitä. Äläkä pakota. Pelkää. Tämä on vain maailma. Nyt tervetultuasi, vaimon kultainen. Hyvämielinen. Hyväluontoinen. Itse tehty. Mieleiseksi. Mielenmukaiseksi. Älä sitä pelkää. Puhu sille. Se tietää kaiken naisen elämästä. Thank you.
Vanhat miehet hymyilevät. En tiedä miksi. Jotain ne hymyilevät. Älä sano itseäsi nuoreksi. Ennen kuin sinä olet yhden vaimon elänyt ja haudannut. Et sinä sitä ennen nuoruudesta mitenhän tiedä. Lapsi. Sinä olet vasta äidistäsi irti päässyt ja sisartasi pitelet kädestä. Se pelkää teitä ja tätä taloa. Se ei syö paljon. Tuo sinun vaimosi. Ei. Niin on, tyttö. Että kun sinä et saa isääsi mieheksi itsellesi, etkä sinä sitä saa, kun se on kuollut, niin ketään sinulla ei ole veljesi veroista aviomieheksi. Ja mahtimies sinusta tulee, niin kuin oli isäsikin. Sen näkee. Näkeekö? Minä taas katselen, että minkälainen oli se mahtava mies minua ennen. Sinä katselet, että tuolta mieheltä minä tahdon periä maailmani. Rautaseppä! Myy minulle miekkaa. Onko se tämä sen tapainen miekka, että sillä miehen tappaisi? Tiedä vaikka olisi. Pitää katsoa. Se riippuu miehestä. Niin kummasta? Tappajasta vai tapettavasta? Etkö sinä sitä tiedä? En. No osaatko sinä sanoa, kuinka monta kertaa tämä sinun tappaja miekkasi? On tätä minun pientä puukkuani lyhyempi. Ja mitä minä sillä tiedolla tekisin? Et kysyisi, jos tietäisit. Tiedätkö sinä, kumpi elää kauemmin, mies vaiko lammas? En tiedä. Yhtä kauan ne sen jälkeen elävät, kun kurkku on puhki. Se on sen kaltainen se sananvoima. Ne sitä sanaa ja puhetta hyvin ymmärtävät. Tapatko sinä minut nyt? Älä tapa minua! Saat veneen. Saat hevosen. Saat miekan. Saat kypärän. Saat hopeaa!
sen, mikä kehtaat ottaa! Älä minua tapa. Yksin äitini jäisi. Yksin sisareni. Anna elää! Mitä sinä sanoit sisarestasi? Että senkö sinä tahdot minulle antaa? Sitä en anna. Etköhän anna hengestäsi. Sinä aiot tämän kaupan käydä. Sano jo, mitä sinä maksat. Taikka et sitä ikinä enää näe. Viikon kuluttua minä tulen sen hakemaan. Minkä? Sen, minkä veljeltäsi osti. Näet sitten. Sinut! On se kaunis. Eikä riitele. Ei elävitten eikä kuolleiden kanssa. Niin ovat kuin sisarukset, tämä ja se kuollut. Samoja vaatteita pitävät. Sattu niin saman kokoon. Sinä saat yksin elää. On se ihme naiseksi. On se niin kuin olisi yhteen tauttu kahta asiaa, mitä ei kukaan muu ole yhteen takonut. Unta ja hopeaa. Unta ja hopeaa? Niin, niin. Niistä se on tehty. Tee sinä minulle rautaseppa portti, lukko ja avain. Joka estää kuolleita naisia tulemasta unessa, yöllä salaa. Yksi minulle, yksi sinulle. Portti, lukko ja avain. Ei ole toista, joka sen takoisi kuin minä. Ei ketään paitsi minä, jos se kerta on taottava. Tao sellainen portti, lukko ja avain, että se pitää, kun sinä sen unen poikki virität. Tao. Koska pitäisi olla valmis? Se minulle tuleva saa olla valmis, kun tulen kosio retkeltäni. Ja koska tulet? Viikon ja päivän perästä. Ja ketä sinä kosit? Minä kosin jo. Ostin. Tein kaupat. Älä kuule osta naista. Nainen on hankala kauppatavara. Thank you.
Kun minä menen uimaan, ui vieressäni suuri hevonen. Se on unta. Kun minä menen nukkumaan, tulee isäni, kuollut. Se on unta. Kun minä kuljen tuvan poikki, katsoo minua minun veljeni. Metsässä tulet sinä, vanha mies. Mihin minä menen? Sivussa seissyt, katsonut, pelännyt, pelästynyt tämä tyttö. Älä pelkää. Ei sinua pelota maailman keskellä. Maailman keskellä, miehen alla. Se tulee sitä sinulta pyytämään. Kosimaan! Saa tulla! Mitä sinä sille sanot? Sanon, ettei mies ole elämää pahempi. Antaisit sille minun sisareni. Tyttäresi. Se pelkää miehiä. Pelkää niitä. Ei minua, mutta muita. Minä sitä suojelen. Annan. Annan minä sen mahtimiehelle. Sinä antaisit. Minä jo lupasin. Tein kaupat. Ostin sillä henkeni, elämäni hinnalla.
tyttäreni antanut. Menet joen ylitse! Kiviä myöten! Thank you.
minua pelota. Ei minua pelota. Ei kuolleitten tarvitse pelätä mitään. Jatka sinä nyt matkaasi. Kuka sinä olet?